Viime video oli ihan paska, niin me kuvataan nyt uusi. America. America, fuck yeah. Nyt! Ei oo respanneja eikä muita härveleitä. Eli punaiset päättyy, keltaiset valmiiksi, sit mennään. Joo, hyvä. Keskusta valmis! Peli käy! Onko suunnitelmi? Mennäänkö se tonne? Voitko mennä? Mennäänkö se kulmaa ainakin? Joo. Se on vähän paska, tossa tulee selkää jo. Jep. Joskaan nopea. Mihin se... Tonne kyllä kuolee! Sinne kuolee kyllä! Kyllä mä kuulaa, sun päähän veti näin, meni takaisin piiloon. Uuden sakon pois eilen. Saatanet oli sitten näyt yhtä hyvä motivaatio, niin mä varmaan olisin vaihtanut 14 sen rungon nyt sen vihdoin viime takas. Ei oo jaksanut. Joo. Joo. Sekin, tästä piti tuon ulkopiipuliin ottaa siihen palikkaan, millä yritetään runkoon, niin vittu siinäkin meni puoli tuntia, että meidänkö tehdä se. Joo. Tämä on huono paikka nyt. Tää on hyvä. Mitä tossa? Nyt pääsee ampumaan. Oh, hyvä. Se on hyvä. Nyt otat hittiä. Lipas! Aha, no ei, ne ei voi ampua tänne. Oho! Heittääks vähän savu? Popping smoke! Oi helvetti! Laukaus!
Kuset paikat, joka paikassa on reikiä, vihollisia. Mistä? No tuosta ikkunasta. Miten kohta?
kuollut! Tornis kuollut! Talon. Kumpi se ruu? Vasen, sä taka. Joo. Liikkeelle. Vitsi, mä näen sitten mitä. Huono paikka. Ha? No niin, nyt. Mikko petää aika lähellä. Aika hissua, tuli vaan yhdessä portti tulos. Joo.
Onko sulla tippunut tuohon päässä? Tippunut tuohon päässä. Mennään.